If you feel inclined to move ye, please move forward now. Eli ensinnäkin, jos ei kukuilla, mutta kukuilla on löytymään, niin kyllä ainakin ilmattautumaan. Jossain reikiä polvessa, reikiä jossain muulla, joku patsi voi olla.
Vete, palauta kilppari! Vete, joko kilppari tähän tiiksi toiseen suuntaan! Käänny, mitä kautta! Käänny tännepäin, hyvä! Hyvä, käänny lisää, hyvä! Noin! Olkapäin! Vasen käsi viippii! Vasen käsi kiinni! Joo, vedä kaveri päälle! Käännä lantio, nyt lantio oikealle!